Juu, lupasin laittaa täältä ylhäältä kans video vähän, niin mä nyt laitan sitten pikkusen video, kun kerran tänne asti on tultu ja kyllähän tänne kannatti lähteä. Olisi pitänyt vaan tulla aikaisemmin, niin olisi nähnyt sen auringonnousu. Täällä olisi pitänyt olla 6 aikoihin ja sitten. Mutta onhan nämä upeat maisemat. Eipä muuta sanoa. Porukkaa täällä jonkun verran kanssa ja ei mitään, mä lähden kävelen alaspäin kohta ja yritän ottaa tosta matkalta vielä ehkä jotakin videon poikasta. Kun katsoo, niin alhaalle niin menee hetki vielä aikaa, kun mä sinne pääsen, mutta mä voin laittaa videoa siitäkin sitten, jos mahdollisesti. Alright, se on terve.